Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille Etelä-Suomesta. I am Tuija Robbins ja minä olen Tuija Robbins. And this broadcast is coming in English and in Finnish. Ja tämä lähetys tulee suomeksi ja englanniksi. We welcome you warm-heartedly to join into our ASK project. To call and for calling help to humanity. Toivotamme teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi meidän ASK-projektiimme, jossa kutsumme ihmiskunnalle apua. Also in the end of the broadcast you will have some of the or in the meditation in the end of the meditation you will have some information slides. Tämän lähetyksen loppupuolella mietiskelyn jälkeen teillä on joitakin informaatiosivuja, jos haluatte niihin tutustua. And also one info for tomorrow, we are going to have a change in the list of countries. Huomiseksi pieni muutos. Meillä on muutos näihin siihen maalistaan. If you happen to have the old list, jos teillä sattumaltaan tuo vanha lista, we will have tomorrow United Kingdom and Russia. Eli huomenna pidämme vuorossa Englannin ja sitten yhdistyneet, tai tuo Englannin ja sitten Venäjän. We will go directly into the text of by DK. Me ensin tutustumme tekstiin, joka on tiibettiläisen sanelemaa. I have been reading them already in some of the broadcasts. Olen jo niitä lueskellut joissakin lähetyksissä. But it is very good to repeat these mean and these key thoughts. On hyvin tärkeää myöskin toistaa näitä ajan avainajatuksia. The men and women of goodwill who are willing to listen, to consider and to work must be found and contacted in every country. Täytyy löytää jokaisesta maasta hyvän tahdon miehiä ja naisia, jotka ovat halukkaita kuuntelemaan, harkitsemaan ja työskentelemään. Secondly, these men and women of goodwill should be subjected to an intensive training. Toiseksi nämä hyvän tahdon miehet ja naiset täytyy laittaa intensiiviseen koulutukseen. This should be carried forward through printed pamphlets, personal contact and correspondence, through lectures and discussions and eventually, if possible, through the medium of some periodical, which will literally be the organ of the new group of observers. Se pitäisi toteuttaa painettujen kirjasten henkilökohtaisen kontaktin ja kirjeenvaihdon avulla luentojen keskustelun ja lopulta, jos mahdollista, jonkun aikakausilehden välityksellä, joka kirjaimellisesti on uuden maailman palvelijoiden ryhmän äänen kannattaja. It will carry information as to the activities which foster goodwill, international understanding, world education and scientific achievements. Sen tulisi välittää informaatiota aktiviteeteista, jotka edistävät hyvää tahtoa, kansojen välistä ymmärrystä, maailman koulutusta ja tieteellisiä saavutuksia. This was from the book of Esoteric Psychology, the second volume, 679, the page. Tämä oli kirjasta Esoteerinen psykologia, toinen osa sivulta 679 englanninkielisestä versiosta. And then from the book Externalization of the Hierarchy 443. Ja seuraavaksi hierarkian ilmaantumisesta sivulta 443 englanninkielisestä versiosta. For two complete generations there must be a peace which will be unbroken, because behind it and protecting it will stand the armies of the Lord.
At the close of that time, if the educational work done has been adequate, sane, wise, and sound, then these armies can rest from their labor, and the sword be turned into the plowshare. If this program of supervision, education, and spiritual direction is not thus enforced, the war that would then take place would wipe out humanity, as happened once before in human history. Kahden kokonaisen sukupolven ajan täytyy olla rauha, joka on rikkumaton, koska sen takana ja sitä suojaten seisoo Herran armeija. Sen ajan päättyessä, jos tehty opetustyö on ollut riittävä, järkevä, viisas ja perusteellinen, silloin nämä armeijat voivat levätä työstänsä ja miekka tautaan auran vantaaksi. Jos tämä valvonnan, opetuksen ja henkisen ohjaamisen ohjelma ei ole näin toteutettu, sota, joka silloin alkaisi, pyyhkäisisi pois ihmiskunnan, kuten tapahtui kerran ihmisen historiassa. Well, every day now, maybe even the reports happening hour by hour, we see these very threatening situations just continuing. Nyt melkeinpä tunti tunnilta voimme seurata näitä hyvin haastavia tapahtumia, jotka etenevät. You know, we have been talking a lot about those threats, the terrorist threats all around the world. Olemme paljon puhuneet terrorismin vaaroista ja uhasta ympäri maailmaa. Today we are concentrating into the country of Turkey, and I don't know, have you heard about the news, but today in the morning of European time there was a episode where Russian military airplane was shut down by Turkey. En tiedä, oletteko kuulleet uutisia, mutta tänä aamuna venäläinen armeijan kone ammuttiin alas Turkin taholta. Of course, this is bringing very intense relationships at the moment. Tietysti tämä tuo hyvin kiihtyneet suhteet tällä hetkellä. Turkey said that the plane was on their land and or airspace, and Russia says that it was on the space of Syria. Turkki ilmoittaa, että tämä kone oli heidän ilmatilassaan, ja sitten taas Venäjä on sitä mieltä, että he olivat Syyrian puolella. Then these two pilots, they were rescuing themselves by the pilot seats, but then by the rebels, at least one of them was shut down, and also there was coming a helicopter to seeking these pilots, and that was shut down as well by the rebels. Kaksi näistä piloteista ampuivat itsensä pilottiistuimilla, ja ainakin toisen sanotaan ammutun näiden vastajoukkojen taholta, ja myöskin helikopteri, joka tuli sitten etsimään näitä pilotteja, myös olisi ammuttu alas. That's why we are going to have tomorrow also Russia, because Turkey belongs to NATO, and that brings really, really heated up relationships. Turkki kuuluu NATOon, ja sen tähden nämä todella kuumenevat suhteet ovat nyt joka puolella. And this is giving for all kinds of forces energy to act. Ja nämä tietysti antaa kaikenlaisille voimille syytä toimia. That's why we are really needed at the moment to continue our
very regular work and to be at present in inner. As we heard DK's words, that there comes time, and also this is the time what the hierarchy has been waiting for centuries. Mestari DK puhuu siitä, että on tulossa aika, ja tämä on juuri sitä aikaa, jota hierarkia on odottanut vuosikausia. That humanity is going to be tested, ihmiskunta tulee testatuksi. It is also prophesied by the old Mayans and also Egyptians, wise men, astrologers, priests who saw that time when Anubis, which is Pluto, and Isis, which is Sirius, are upon the throne. Egyptiläiset ja vanhat maijat ennustivat tätä tapahtumaa, ja sitten egyptiläiset puhuvat silloin, kun Anubis ja Sirius ovat molemmat valtaistuimella. This is that time, so that's why these are pivotal years, this year especially and next year when Pluto and Sirius are opposing each other. And now the 9th of December, it will be really exact opposition. Ja nyt 9. päivä joulukuuta tulee olemaan aivan todella tarkka oppositio Siriuksen ja Pluton välillä, ja sitten ensi vuonna tämä vain jatkuu, jos tulee sitten Vega-yhteys. In that sense that let us try to have a lot of time for meditations and for that trying to listen the impressions sent by soul and sent by hierarchy and act as we should, as the group of servers and helpers who came into vast numbers. Koittakaamme nyt tässä jatkossa olla hyvin säännönmukaisia ja antaa todella paljon aikaa mietiskelylle niin, että tekisimme sen työn, mihinkä meitä tänne kutsuttiin tekemään ja auttamaan, avustamaan tätä prosessia pehmeästi eteenpäin. So we go forward and start our meditation. Me nyt jatkamme taas ja jatkamme meidän mietiskelyämme. Let us breathe in white light through our lower triangle, through our three lower bodies, through mental, astral and physical, and by sounding silent om through each body. Hengittäkäämme nyt valkoista valoa alemman kolmion kautta kolmen alemman kehon, mentaalisen, astraalisen ja fyysisen, ja joka kerta soinnuttamalla om tuon kyseisen kehon kautta. Align now with your soul and soul of your own country. Virittäydy sieluusi ja maasi sieluun. And imagine a teal reform, a
triangle ja mielikuvassasi luo kolmio, which is formed by you as incarnated soul and you upon the plane of the soul upon the mental plane and the soul of your country. Mielikuvassasi luo kolminaisuus, joka muodostuu sinusta inkarnoituneena sieluna ja sielustasi sielutasolla, korkeammalla mentaalisella tasolla ja kansasi sielun kanssa. And thus keeping very strong vertical alignment ja näin ylläpitäen hyvin voimakasta vertikaalista virittäytymistä. We align as well with the bigger triangle formed by Shambhala hierarchy and humanity, concentrating upon the planetary head center Shambhala and our father, Sanat Kumara, in Shambhala. Virittäytyen nyt suurempaan kolmioon, jonka muodostavat Shambhala-hierarkia ja ihmiskunta, keskittäytyen planetaariseen pääkeskukseen Shambhalaan ja isämme Sanat Kumaraan Shambhalassa. Then into the planetary heart center hierarchy, which is the greater ashram of Sanat Kumara. Ja planetaariseen sydänkeskukseen, joka on hierarkia suuri Sanat Kumaran ashram. And with the three great heads in hierarchy, Bodhisattva, Manu and Mahajohan. Ja kolmeen suureen johtajaan hierarkiassa, Bodhisattva, Manu ja Mahajohan. With seven ashrams in hierarchy through which the same seven rays are pouring through. Ja seitsemän ashramiin, joiden kautta seitsemän jumalallista sädettä virtaavat läpi. Reaching humanity, the planetary throat center. Saavuttaen ihmiskunnan planetaarisen kurkukeskuksen. New group of world servers initiates disciples and aspirants, men and women of goodwill. Uuden maailman palvelijoiden ryhmän vihityt, oppilaat ja aspirantit, hyvän tahdon miehet ja naiset. And the rest of the humanity and lower kingdoms. Ja loput ihmiskunnasta ja alemmat luomakunnat. Align with your triangle members. Virittäydy kolmio jäsenisi your co-workers, yhteistyökumppaneisi, the workers of light.
keeping strong connection with the forces of light. Ylläpitäen hyvin voimallista yhteyttä valon voimien kanssa. Christ said, wherever two or more would gather in his name, he would be present. Kristus sanoi, että jos kaksi tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, hän olisi läsnä. Let us say together, gather in his name. Sanokaamme yhdessä kokoontumalla hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. Let us welcome his presence. Toivottakaamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Master D.K. wrote, he for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä, vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Respond for the vibrations of the Christ. Vastaa nyt Kristuksen värähtelyihin. Hierarchy and the Christ are all the time seeking. Who are those among humanity who can respond to the future, to the nearing energies of the Lord? Hierarkia ja Kristus jatkuvasti seuraa ihmiskuntaa. Ketkä ovat ne, jotka pystyvät vastaamaan tulevaisuuteen ja lähestyvän Herran energioihin? Be with your fellow human being, your sisters and brothers, as the Christ, our eldest brother, is with us. Olen nyt ihmisystäviisi kanssa, sisältesi ja veljesi, samalla tavoin kuin vanhin veljestämme Kristus on meidän kanssamme. Feel the human family. Tunne ihmisperheesi. Let us now sound
the great invocation number one, with thought and from the strength of our will. Lausukaamme nyt suuri invokaatio numero yksi, ajatuksella ja tahtomme voimasta. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spirit of peace be spread abroad. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Let power attend the efforts of the great ones. So let it be, and help us do our part. Tuokoon valon voimat valaistuksen ihmiskunnalle. Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. Olkoon anteeksi anto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Olkoon voima läsnä suurten olentojen ponnisteluissa. Näin tapahtukoon ja auta meitä tekemään osuutemme. Let us now concentrate upon Turkey. Keskittäytykäämme nyt Turkkiin. Remind yourself and realize the coming science of invocation. Huomioi ja huomaa tuleva invokaation tiede. Human being as the member of humanity, which is the planetary throat center, has the responsibility to invoke. Ihmisen, joka on ihmiskunnan jäsen, ihmiskunta, joka on planetaarinen kurkukeskus, ihmisen velvollisuus on kutsua. The responsibility of the disciples is to keep the invocation alive. Oppilaiden velvoite on ylläpitää invokaatiota, joka on elävä. Turkey has ascendant in Cancer and personality on Scorpio. Turkin ascendentti on ravussa ja persoonallisuus Skorpionin merkin alainen, according to Master DK. Ja siis Turkki on ravun alainen nousumerkiltään ja persoonallisuudeltaan Skorpionin alainen. In Cancer we are building the lighted house. Ravussa me rakennamme valotalon. The personality Scorpio is the sign of humanity. Ja Skorpioni puolestaan on ihmiskunnan merkki. That is maybe the one reason why Turkey is very deeply involved in the processes of humanity.
Ja ehkä juuri siksi Turkki on niin vahvasti ihmiskunnan prosesseissa mukana. It has been the great source of great wisdom as well. Turkki on ollut myös suuren viisauden tyyssija. So let us all call help for the nation of Turkey, calling the soul qualities the light of the soul descent. Kutsukaamme nyt apua Turkin kansalle. Kutsukaamme sieluvoimien laskeutumista, sielun valon laskeutumista. Invoke help by your own words. Kutsun nyt apua omin sanoin. Let us call the forces of restoration and the forces of light. Me kutsumme ylläpitäviä voimia, me kutsumme valon voimia. We call the purpose of the soul of Turkey to be established. Me kutsumme Turkin sielun tarkoitusta ilmaantumaan. We occultly demand that to happen. Ja me okkultisesti vaadimme, että tämä tapahtuu.
And we visualize the great shining light coming out from Turkey. Ja visualisoimme, kuinka kaunis säteilevä valo nousee Turkista. By our imagination, we create a unified, defending, protective wall of light around Turkey. Me näemme mielikuvassamme yhdistyneen, suojaavan ja vartioivan valo seinämän Turkin ympärillä, which is magnetizing all light, joka magnetisoi kaikkea valoa and does not let any evil means to come in, eikä päästä mitään pimeää rakentumaan. The light just expands. Valo vain kasvaa ja voimistuu to the neighboring countries, those also that we have been working upon already. Tuo valo vain kasvaa ja yhdistyy niiden valojen kanssa, maiden kanssa, joiden kanssa olemme jo työskennelleet. France, Sweden, Belgium, Germany, Denmark, Holland, Italy, Norway, Spain and Greece. Ranskan, Ruotsin, Belgian, Saksan, Tanskan, Hollannin, Italian, Norjan, Espanjan ja Kreikan. Let it become stronger and stronger. Hear our call. Anna sen tulla vain vahvemmaksi ja kuule meidän kutsumme. We call help for humanity. Me kutsumme apua ihmiskunnalle. We call wisdom to humanity. Me kutsumme viisautta ihmiskunnalle. We call upon cooperation. Ja me kutsumme yhteistyötä. See finally the light surrounding the whole planet. Ja näe loppujen lopuksi valon ympäröivän koko maaplaneetan. Recognize the united effort by hierarchy and by us. Huomioi yhdistynyt ponnistelu hierarkian ja meidän taholtamme. By hierarchy, hierarchian, and by new group of world servers, men and women of goodwill, workers of light. Hierarkian ja uuden maailman palvelijoiden ryhmän, hyvän tahdon miesten ja naisten ja valotyöntekijöiden taholta. See yourself stand firmly in the circle of working disciples, your soul friends. Näe itsesi seisovan järkähtämättömästi työtä tekevien oppilaspiirissä, sinun sieluystäviesi.
making the call for aid for humanity every day stronger and stronger. Tehden joka päivä kutsusta yhä voimallisemman ja voimallisemman. Dispersing evil and holding the light of the coming one. Hävittäen pahuuden ja ylläpitäen hänen, joka tulee, valoa. In that light we bless Turkey and the world. Tässä valossa me siunaamme Turkin ja koko maailman. And the United Nations ja yhdistyneet kansakunnat. And by the end we sound the mantra of the new group of world servers. Ja tähän loppuun lausumme vielä uuden maailman palvelijoiden ryhmän mantran. May the power of the one life pour through the group of all true servers. May the love of the one soul characterize the lives of all who seek to aid the great ones. May we fulfill our part in the one work through self-forgetfulness, harmlessness and right speeds. Vuodattukoon yhden elämän voima kaikkien tosi palvelijoiden kautta. Luonehtikoon yhden sielun rakkaus kaikkia niitä elämiä, jotka halajavat auttamaan suuria yleviä. Täyttyköön osamme yhdessä työssä itseni unohtamisella, vahingoittamattomuudella ja oikealla puheella. May the peace of Shambhala rest upon all the nations and United Nations. Levätköön Shambhalan rauha kaikkien kansakuntien yllä, ei yhdistyneiden kansakuntien yllä. Dearest friends, tomorrow again at 5 a.m. and 5 p.m. GMT time. Ja huomenna, rakkaat ystävät, taas 5 aamulla. Anteeksi, kello 7 ja kello 19 Suomen aikaa. And the same link goes for tomorrow as well. Ja sama linkki käy myös sitten huomenna. And tomorrow we have the United Kingdom and Russia. Ja huomenna meillä on vuorossa sitten Englanti ja Venäjä. We thank you warm-heartedly for all of you who are meditating with us and calling help. Me kiitämme teitä kaikkia sydämellisesti mietiskelystänne ja avun kutsumisesta. And meet you again tomorrow. Tavataan taas huomenna. Blessed night, blessed day, blessed morning, blessed evening. Namaste from Finland. Ja hyvää yötä kaikille, rakkaat ystävät. Namaste.